Moro! Mä oon Teresa Mallahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ehdottoman oikeat mielipiteet alkoholin etämyynnistä. Koronapandemia saapui Suomeen tuossa muutamia kuukausia sitten ja tietenkin isku eri liiketoiminta oli aika valtava ja tietenkin lisää on vielä, vielä tulossa. Mutta erityisen iso se oli panimoja ravintola-alalle, eikä tietysti vähitä siitä syystä, että hallitus kielsi massatapahtumiset ja, ja määräsi ravintolat suljettaviksi, mutta tietysti myös sen takia, että ihmiset, fiksut ihmiset pysyivät nyt kotonaan, eivätkä hakeudu tuonne ravintolaan, ravintolaan ää, ja ota sitä riskiä, että tämä tauti leviäisi entistä ää, laajemmalle, entistä nopeampaa. No kuitenkin Isku on panimoja ravintola-alalle iso, mutta sitä olisi ollut helppo lieventää sillä, että alkoholin etämyynti esimerkiksi olisi sallittu vähintäänkin nyt väliaikaisesti. Tietysti isossa osassa Eurooppaa tämmöinen etämyynti on sallittua muutenkin, ja tietysti Euroopan maista saa Suomen etämyydä ihan mitä haluaa. Joten Joten tuota, tällä hetkellä ainoa rajoite on se, että suomalainen panimoyrittäjä tai ravintolayrittäjä ei saa myydä suomalaiselle kuluttajille etänä näitä palveluita. Ja se on aika iso ongelma. Se on ollut helppo, nopea juttu korjata, mutta jostain syystä sen enempää hallituksella kuin virkamiehistölläkään sosiaali- ja terveysministeriössä ei ole tämmöisen muutoksen halua. Ja tämän todistaa se, että Viisi Tähteä-lehti kysyi tuossa, aikaisemmin hallitusneuvos Ismo Tuomiselta sosiaali- ja terveysministeriöstä, että ollaanko tämmöistä lainsäädäntöä edes väliaikaisesti harkittamassa. Ja äh, Tuominen vastasi yksi kantaan, että ei olla, koska on paljon tärkeämpiäkin asioita, joten tämmöisiä etämyyntijuttuja ei lueta edes ja mä lainaan otsikkoa pidemmälle. Äh, samalla annettiin myös äh, semmoinen syy tai tekosyy, että pitäisi äh, lakia käyttää lausuntokierroksella ja ei ole resursseja näin päin pois ja näin päin pois. Taas ollut jollain tavalla ymmärrettävää, tai oli ymmärrettävää vielä, no ei se oikeastaan ollut ymmärrettävää, mutta sanotaan näin, että taas ollut johdonmukaista vielä viime maanantaihin asti, koska viime maanantaina hallitus antoi ilmoituksen, että ravintoloita aletaan pikkuhiljaa sitten hallitusti avaamaan, ja näitä korona, väliaikaisia koronaepidemian takia asetettuja rajoituksia ruvetaan purkamaan hallitusti. Ja tämä hallitusti purkaminen vaatii sitä, että alkoholilakiin tehdään väliaikaisia kiristyksiä, jotta liian paljon ihmisiä ei mene samaan aikaan kuluttaa näitä ravintolapalveluita ja aiheuta näin sitten taas sen epidemian pahentumista. Ja kun maanantaina ilmoitettiin, että tämmöisiä väliaikaisia kiristyksiä aiotaan tehdä, niin arvatteko kauanko niiden kiristysten tekemiseen kestää? Yhdeksän päivää. Se valmistelu kestää yhdeksän päivää. Nyt on kuukausia jarrutettu sitä, että etämyyntiä sallittaisiin ja alkoholilakia höllennettäisiin, jotta suomalaiset yrittäjät, panimaan ja ravintola-alan yrittäjät ja työntekijät pystyisivät työllistämään itseensä ja tekemään bisnestä ja tekee itselleen elantoa ja palvelee suomalaisia kuluttajia. Mutta ei, sitä jarrutettiin kaupalla, mutta nyt kun alkoholilakia täytyy väliaikaisesti kiristää, niin yhtäkkiä onkin pois kiire, huolet luonnos- tai lakiesityksen kommenttikierroksista tai resursseista. Ja tämä homma onnistuu yhdeksässä päivässä. Yhdeksän päivää, puolitoista viikkoa käytännössä menee siihen, että tämmöinen juttu, jonka täytyy olla täysin mahoton näin nopealla aikataululla, yhtäkkiä saahankin aikaiseksi. Ja tämä on. Tämä on mun mielestä käsittämätöntä, että silloin kun suomalaisen yrittäjän edellytyksiä pitäisi parantaa, niin silloinpa ei mikään onnistu. Mutta sitten kun tehdään rajoituksia, niin sitten se kyllä onnistuu todella todella nopeasti. Ja tää tilanne on erityisen järjitö sen takia, että kun mä tilasin kavereiden kanssa nyt kesäjuhlille, 12 litraa saksalaista yrttijuomaa tuolta Saksanmaalta, vaan mistä se tulikaan. Niin sepa onnistuukin ja se tulee vielä puoleen hintaa alkohintoihin nähden ja se tulee toimitettuna kotiovelle. No problem. Mutta kun mä haluaisin äh, espoolaista panimoyrittäjää tukea ostamalla hänen palveluitaan nyt tämmöisenä poikkeusaikana, niin sepä ei onnistukaan jostain syystä. Jostain syystä sen täytyy olla kielletty. Jostain mulle täysin käsittämättömästä syystä saksalainen yrittäjä saa myö mulle ää, alkoholia, viiniä, olutta, ihan mitä tahansa. Mutta espoolainen panimoyrittäjä ei saa. Ja se on mun mielestä täysin käsittämätöntä, että espoolainen yrittäjä ei voi nostaa siinä kilometrin päässä olevassa panimossaan itse panemassa kaljaa auton takakonttiin, ajaa siihen kilometrin päähän mun ovelle, antaa mulle kuittia ja kaljaa, niin mä annan sille rahat ja avot. Se jostain syystä pilaa tämän kansan, mutta ei se, että sitä kirkasta viinaa saa tilattua vaikka rekkalastillisen Tallinnasta omalle kotiovelle. Mä... Ihan samanlainen keissi kuin se Valamor-luostari juttu muutama vuosi sitten. Valamo Alkoholilaki on tällä hetkellä semmoinen, että kun Valamor-luostarissa on aikaisemmin tehty ehtoollisviiniä, niin sen on saanut sieltä äh, tuota, viinipuolelta tuoda sinne. Jumalan palveluspuolelle ehtollisviiniksi, Mutta tällä hetkellä he joutuu käydä tekemässä alkossa tilauksen ja sitten alko tilaa Vanamon luostarista Vanamon luostariviiniä ja sitten Vanamon luostarista toimitetaan sinne alkoon se viini ja sitten Vanamon luostarista käy hakemassa sieltä alkosta se viini ja tuo sinne Vanamon luostariin, missä se viini on tehty jo aikaisemmin, jotta sitä saa nauttia ehtoollisella. Onhan tämä täysin järjetöntä. Ja tämä, tämä on, niin mä en tiedä oikein, että mitä, mitä tässä voi sanoa. Niin kuin, tämä on täysin vastasta. Tästä ei ole mitään hyötyä kenellekään päinvastoin. Tämä haittaa suomalaista panimoa ja ravintola-alaa, yrittäjiä, työntekijöitä, kuluttajia, kansantaloutta, ihan kaikkia. Ja mitään hyötyä tämmöisestä rajoituksesta ei ole. Varsinkin tämmöisen kriisiajan keskellä pitäisi pystyä tekemään muutoksia paljon nopeammin ja dynaamisemmin. Jotta me ei ihan kustotta tätä meidän kansantaloutta, kun me ollaan jo valmiiksi aikamoisessa liemessä. Toko ok, koitan rauhoittua. Ehkä tässä oli nyt kaikki, mitä mä tästä asiasta sitten halusin sanoa. Lisää videota tulee joskus myöhemmin äh, täältä varastosta. Tällä kertaa tähän. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro. moro.